näytän teille, että miten mä tilasin tällä kertaa itselleni kastikekaupasta. Okei, ensin aloitetaan tällä, koska tästä mä oon innoissani ja mä haluan päästä testaa tätä. Tää on tää Jeff Hendrys mausteseos ja tää on nyt tää One for All. Ja siis mä en malta oottaa, että mä pääsen käyttämään tätä kokkailuissa. Sitten tuli tilattua tää Melindasin Original Hot Sauce ja tätä meillä on itse asiassa ollutkin aikaisemmin. Okei, sit mulle uutena oli tää Roasted Jalapeno ja tässä on ilmeisesti myös valkosipulia ja tää kuulosti oikeasti hyvälle, joten tää menee ehdottomasti testiin ja tää ei pitäisi olla ihan niin tulinen. Viimeisenä mun tilauksesta tuli tää Smokey BBQ Honey. Ihan sairaan hyvää, mulla kuluu paljon barbecueta, mä käytän sitä paljon ruoanlaitossa. Ja otin tän nyt, mulla on kyllä ollut tää aikaisemminkin, mutta mulla aina vähän vaihtelee, että mitä barbecuet mä käytän, niin nyt teki mieli tätä. Mut joo, tältä näytti tällä kertaa mun kastikekauppatilaus.